Mä tradenomi oon valmistunut kortistoon, mut löytyy työkokemusta, markkinatutkimusta ja taloushallintoa 2-3 vuotta. Taitooni voitte luottaa, jos myyntireskontraan tekijätä tarvitaan. Mä osaan myös laskutusta, assistentin saisit musta. Ostoreskontra tuttu on ja perintäjuttu. Tunnen tavat konsernin, keskisuomalaisen Valmetin. Järjestösektorilla ollut Eurooppa nuorilla. Taloudenhoitajana vuoden, osaamistani tuoden. Myös katulähetyksellä sain taloutta selvitellä. Opin hieman kirjanpitoa, paperit arkistoon sitoon, kirjaukset myynnin ja oston, myös jokaisen pankkinoston. Ja pystyn puhumaan 7 kielellä vaan, englannin, ruotsin ja saksan. Ranskakin lukee jaksan, osaan espanjan alkeet, venäjän kieli halkeen. Matkanut on Eurooppaan, Viiniin, Prahaan ja Ateenaan, oppinut kieltä, kulttuuria, nähnyt asioita suuria. Tutor-vaihtari myöskin, hyvin kommunikoin työskin. Moniulotteinen persona, rikas idea versomaan. Uuras oma-aloitteinen ja oppimistavoitteinen. Sosiaalinen tiimis, nopeasti keksin riimis. Jälkeen hakemusten seluun, ilolla tuun haastatteluun. En palkkaa liiaksi pyydä, liian halvalla en voi myydä. Kuin ois 2 tonnia reilu, pistetään kädet heiluun!